tosiaan meillä oli tämmöinen flashmob lauantaina. Yhdeltä oli keikka tuossa kampin keskellä siinä liukuhissien vieressä. Ja oli ihan mukava keikka, mutta siellä oli paljon tämmöisiä tietynlaisia haasteita, että jotenkin selkeästi meitä pyrittiin siellä. Jotkut vibat yritti meitä siellä pysäyttää ihan selvästi, että siellä oli riitaa ja oli vähän kaikenmoista tunnetta siellä, että tämä on kyllä kaikille hankalaa aikaa tämä vallitseva maailmantilanne ja se on jännä, että se on myös niin kuin ihmiselle, keillä on vastakkaisia mielipiteitä vaikka tästä narratiivista, mitä nyt uutisissa vaikka niin kuin syötetään ihmisille, niin se on stressaavaa niin kuin taistella tavallaan vastaan, niin mennä semmoista vastavirtaan tietyssä mielessä sen sijasta, että vaan hyväksyisi kyseenalaistamatta kaiken. Ja totta kai myös ihmisiä, ketkä kyseenalaistaa ja samaan aikaan kuitenkin toimii yhteiskunnan sääntöjen mukaisesti tai tämmöisten suositusten mukaisesti. Eihän ne ole mitään niin kuin tämmöisiä pakotteita, mitkä nyt meilläkin täällä on läsnä koko ajan. Vaan tässä on niinku semmoista tietynlaista ennakointia, että kun miettii vaikka 2020, niin meillä on niinku ihmisiä puhunut siitä, että tänne tulee sit kohta vielä joku rokotepassi ja se ihmisporukka, joka siitä on silloin aikanaan puhunut, niin heitä ollaan pidetty hulluina tai jopa salaliittoteoriikkoina. Ja nyt me kuitenkin eletään tänä päivänä. Se on tärkeämpi, että me ymmärretään se meidän oma voima ja vaikutetaan asioihin vielä, kun me voidaan vaikuttaa. Että meillä on suurempi voima meillä ihmisillä kuin me luullaan. Ja se on oikeasti tosi tärkeää, että nämä tulevat mielenosoitukset kanssa ja kaikki tämmöiset, niin siinä tarvitaan ihmisiä. Me tarvitaan ihmisiä puhumaan näistä asioista, koska se kehitysnopeus, miten nämä asiat kehittyy, niin se ei saa olla nopeampi kuin se, miten ihmiset reagoi myös kyseenalaistavasti ja asioihin puuttumalla. Ja mä en tarkoita tällä semmoista paniikkia. Mä en tarkoita, että ihmisten täytyy panikoida. Mä en tarkoita sitä, että nyt täytyy jotenkin tehdä enemmän kuin mihin on voimavaroja, vaan se on nimenomaan, mä näen, että tää sota tulee käymään fiksusti. Ja se on tietenkin myös joskus tiedostettava sodan käynnissäkin, milloin peräännytään ja milloin levätään. Että totta kai terveys edellä. Tässähän kyse on terveydestä paljon. Et meillä on myös mentaaliterveys on huonossa jamassa sen takia, että meillä on liian vähän näkyvyyttä sillä tavallaan toisella puolella tähän narratiiviin. Et me tarvitaan terve tasapaino tähän asian keskusteluun. Tällä hetkellä sitä keskustelua ei ole olemassa. Ja jos on, niin se on liian viikossa. Keskustellaan asioista, että tästä tämä asia tulee kasvamaan, tämä myös vastavoima näissä, että miten pysäytetään tietyn vanhan eliittivoiman tyrannia, niin se on totta kai siihen vastavoima löytyy, mutta se on hidas kasvuprosessi, niin sen takia se on tärkeää, että me ihmiset puhutaan näistä asioista pelotta, koska suuri osa ihmisistä pelkää ja mä itsekin tavallaan myönnän, että kyllä minäkin pelkään. Silti mä puhun näistä asioista, että ei se ole silleen poista sitä mahdollisuutta, että kun mä en voisi tehdä mitään, mä pelkään. Että kyllä tässä kaikki periaatteessa ihan pienimmästä suurimpaankin voi tehdä asioita. Että mä luulen, että se loppupeleissä se idea, minkä takia tässä tehdään jotain, on se, että me otetaan kuormaa pois tulevilta sukupolvilta. Koska me ei voida mennä semmoiseen yhteiskuntaan, missä aikuisista tulee lapsia ja avuttomia semmoisia yhteiskuntaan turvautuvia, avuttomia ihmisiä, keillä ei ole mitään valtaa omasta elämästään.
ei me voida mennä semmoiseen yhteiskuntaan, missä meillä niinku, meillä ei ole mitään vastuuta meidän elämästä, vaan me vaan luotetaan sokeasti kaikkeen yhteiskunnan rakenteisiin, miten siellä hoidetaan asioita huonosti niin kuin meidän kannalta ja meidän terveyden kannalta. Meidän terveydellä leikitään ja on leikitty aina. Tämä yhteiskunta on lähtenyt väärään suuntaan jossain vaiheessa ja tarkoituksenomaisestikin mun mielestä, koska raha hallitsee maailmaa ja meitä on aina vähän sillä tavoin niin kuin me ollaan oltu aina vähän alakynnessä ja se on enemmän tai vähemmän ollut näkyvää tässä niin kuin vuosien, kymmenen vuosien varrella. Ja nyt se on tullut tälleen niin kuin pintaan nämä asiat, että nyt niin kuin näistä täytyy just niin kuin päättää, että mihin suuntaan lähdetään. Itsellä ei ole mitään kysymystäkään, mihin suuntaan lähdetään, että mä oon sen päättänyt. Mutta se, että joukossa tavallaan niin kuin yhdessä me voidaan niin kuin olla voimakkaampia. Ja sen takia näistä asioista on hyvä keskustella silleen, ei vihalla, ei mitenkään pelolla, vaan just nimenomaan sillä, että tiedostetaan ne omat rajat ja omat niin kuin, kyvyt ja niin kuin levätään välillä ja sitten taas hyökätään sen aika. Itsellä niin kuin tällä hetkellä tämä videoiden tekeminen, niin olen päättänyt itse ihan niin kuin silleen, että mä pidän taukoa tuollaisesta niin kuin tutkimisesta ja luulen, että nyt on enemmän aika niin kuin puhua asioista. Ja mä ehkä haluaisin keskittyä näissä videoissa tulevaisuudessa vähän enemmän semmoiseen ehkä niin kuin filosofiseen tapaan puhua näistä asioista, että mä en itse voimannuttamaan ihmisiä. Että mulla itselläni ei niinkään se tarve ole enää niin kuin lisää tietoa, että mä oon tässä ihan tarpeeksi kauan stressannut 1,5 vuotta näitä asioita. Niin mä koen, että nyt on niin kuin aika pistää se oma energia käyttöön. Mä toivon, että tästä lyhyestä videosta jotain iloa jollekin, että tulee varmasti tekemään tässä parempia videoita, kun puhelimella oli pakko saada jotain ajatuksia, että päästä tähän, niin nähdään seuraavalla videolla ja muistakaa seuraa uudet katsojat, tervetuloa tänne kanavalle ja pistäkää tykkäystä, jos tykkäsitte videosta. Yes. Moi moi!